Ja nyt vittu sitten alkoi tapahtua vihdoinkin. Videot kopioituu sinne, minne niiden pitääkin mennä. Tuolla lailla hienosti kirjeen tavoin lentää liihottaa kansiosta toiseen. Siinä on minulla ikkuna, jossa lukee kaikenlaisia hienoja systeemeitä. Terveisiä vaan Bill Gatesille siitä, että olet suonut meille ihmisille ja keksinyt tällaisen hienon mahdollisuuden kopioida videoita. Olit Bill helvetin nerokas mies. Ja olet sitä vieläkin. Ilman muuta. Jaha. Kyllä tässä kohtaa voisi olla sitten päivän latausten aika, että katsojat siellä YouTubessa niin nitrot esiin.